Selaa uutisia, Trumpia Israel vaan pommittaa. Ei pääse leikkiin mukaan, vaikka tahtoiskin. Kim Jong tuijottaa karttaa, miten pääsis mukaan. Hauvitsi mielessä ja samat haaveet, mut kalenteri on tyhjä taas. Surullisia ovat nytten, kun eivät pääse mukaan. Pommit unissa, aamu vie ne pois. Haluavat marssia, mut ovi pysyy lukossa. Putte ja Kim Jong yksin lelujensa kanssa vain. Putte alkaa hermostuun, kun media hetkeksi muuhun huomion kiinnittää. Kim Jong kerää mitalit, muoviset, puskapillit kuskaa. Näyttää sankarilta hetken ajan. Surullisia soturit, joilla ei oo sotaa. Pommit unissa, aamu vie ne pois. Haluavat marssia, mut ovi pysyy lukossa. Putte ja Kim Jong yksin lelujensa kanssa vain. Mitä jos huomenna ei tarviskaan räjäyttää mitään? Jos ikävää onkin, rauhaa ei käsitä, mitä odottaa. Surullisia soturit, joilla ei oo sotaa. Pommit unissa,